out. No siis Teppo Peepe, tänään me kuvataan Skywarsia Janitsin kanssa. Ei mitään vittu Survival Gamesia. Skywarsia. Nyt onko? Ei oo, anna eroimiekka. Ui vittu, apu se fulli. Ei vittu, mitä vittu mulla login? Mitä? Missä sä oot, homo? Mä ja nää sut, juokse jonnekin perseen! Juokse tänne päin, nääksä mut? Nää. Juokse perässä, homo. Jos joku Jonne lyö sillä spawnilla, se menettää sen vitun speedpaskan. Lähetään me, ei vittu, tonne meni homo. Vittu perkele anali pappa porno pippeli anali neekeri homo vittu kyrpätus suona liseppo seksi neekeri vitu paska vitu homo neekeri vitu paska. Jonna sä met ihan perkele. Oi vittu Sanna, mulle tuli persepano. Oi mä saapuin sen vielä. Varo, tyyppi tulee. Mistä päin? Tossa meidän sun toisella puolella. Mulla on miekka. Vitu kusinaama. Tapetaan se. Joo! Mä saan sitä miekan. Mä saan sulle sitä miekan. Haluatko miekan? Haluan. Missä sä oot? Täällä laivassa. Hei, mennään tonne toiselle puolelle. Tuu nopee, hyppää sen laivasta, uidaan. No kun täällä on chestei, mä menen nopee. Miten me niin paljon sillä on chestei, homo? Onko sä jotain munaa? Hunakarvoitus, kyrpäkarvoitus, kyrpä. Haluan perkele sitten chestei. Kyrpäkarvoitus, et sillä mä pääsin, kato tänne näin. Vittu, miten paljon täällä on homoja? Missä sä Jonne oot? Kohta joku tulee räjättää ydinpommilla tän koko paskan. Joo, mihin me mennään? Ootaan, mä käännän järjestelee invihomo. Onko tuonne pikkulaiva? Mikä, missä on pikkulaiva? Ei koska... Joo, mennään sinne, joo! Oi vittu, meni se äsken kuulla apusähkeellä. Joo! Joo, pääsin etsillä tänne, onks tätä mitään kakkaa? Ei, mennä tohon jättilaivaan, joo! Jos sä meet kerkeet sinne ennen muu, niin mä ammun sut. Miten mukaan tohon vois? Ai, tähän voi kato päästä tälleen. No etsillä apuu, sehänkin oli kato, niin sen takia mä pääsin. Ai vittu. Nyt muuten meidän pitää luuta tätä niin helvetin nopeasti, että tuolta tulee toi vitu jääkyrpä. Tää pitää muuten sit luutata nopeasti. Tuolta nyt tulee toi jääkakka. Tiedään. Ai vittu, se on ihan vitu lähellä. Ää! Onks täällä mitään? Ilmeisesti. Sanoin nyt kuule vielä, että tää kuule kusetusta. Oho, se pääsi. Hei, Teppo! Hei, nopee lähes sieltä, että me kuollaan tohon hei, jäähän. Hei, Teppo! Tuu, onko se, älä tuu. Nopee, juoksu ylös sieltä vammanen. Mä en pääse poistamaan. Vittu, pääset täältä. Tuun, vittu. Noniin, mä oon ulkona. Missä sä oot? Ei vittu, mä menen toiselle puolelle. Noniin, mä oon nyt tässä craftitableen päällä. Joo! Melkein kato pustii tässä kato sun takia. Takia. No just kuule sun takia. Oi vittu, kun mä pääsin tuon etsillä apusehäkin päällä. Ei kato, täällä on apusehäkkereitä. Minkä miekka sä sait mulle? No, mikä miekka sulla on? Kulta. Mulla on puu ja kulta miekka invissä. Me näin tänne päin. Hei, tuolla on Jonne, sillä on apuse kypärä päässä. Hei Jonne, haluatko sä chestplate? Pysähdy, ota tossa chestplate, niin pärjätään vähän paremmin. Nyt mennään ussiin se. Hei, tuolla on chestiä täällä ylhäällä, älä meekkää sinne. Mä vittu tapaanpa. Onko se mitään miekkaa? Tota afkaa saatana Jonna. Vittu mikä ei ole. Nopee se, spukee! Spukee, sieltä tulee tyyppi. Spukee. Spukee. Ui vittu! Täällä on Stolen Swordi. Ui, etsillä levis. Etsillä. Saitko kahta Stone Swordia? Joo, sain toisenkin, kato. Tossa sulle Stone Swordia. Noin. Täällä on chesti. Sillä kakkaa. Joo, tota noin, niin tästä menee. Joo, täällä on apu se fuuli. Et sillä. Älä jätä, ei tuolla tule Iron kypärinen homo. Tuolta missä päin. Se? Tuolta, täältä päin. Tuolla se on spawnilla kanssa. Se on spawnin vieressä. Siinä on Iron kypärä. Pitäisikö mennä hunttaa se? Ei kyllä kannata. Mennä! Se tulee! Sillä on Iron Chestplate! Ei, sillä on kaksi! Sillä on kaksi! Sillä on vielä kaksi! Tuu! Et sillä levisi! Nyt äkki lähdetään karkuun, että tullut kaksi tyyppiä! Tässä on niin paljon luuttia, että mä en saa näitä! Niin paljon paskaa, että saa niitä!
Hei, tuleeko tähän suplitrappi? Paskasta, kun minä sen vittu tietäisin. Nyt mä saan apua sen formaan. Mulla on sulle vähän kamaa, jos on tarvitse. Sain boots. Saiks sä mitään? Voi vittu, sä oot apua se kama. Tää ei tule suplitroppi! Ei jäädä. Pane mulle se homo! Sä oot niin paska! Ota. No niin. No niin. Niin, Jonne, lähetään no jonnekin. Niin. No, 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 no niin. No, no, no niin. No niin, mulla on yksi venekki. Lähetään tänne spawnille Jonneille. Onks tossa spawni? Ei, kun se on takanapäin meillä. Paljon se oli vielä jäljellä. Täällä on nää kaks meillä lisäks. Onkohan noin Jonne-tiimi? No on muuten tiimi, koska ne äsken liikkuu kaksi sitten tuolla. Tai sinne on vihollisia ja sinne tappaa toisella. Sillä taas jää enää yksi meille. Hei, tuolla on yksi. Tuolla yksi. Tuu tänne. Joo, ossa seuraavaksi, kun sillä on iron kypärä. Joo. Nistitäänkö se? Se on yksin ja se ei liiku mihkään. Ja se on spawnilla. Joo, liikkuu se. Ois sulla apuus ja kamat. Tuu nopein ussi se. Oi, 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 siellä on aina golden chest. Nopein ussi se. Se luokse sen, kun kaveri luokse. No vittu homo se saa. Vittu kusikoira, me helvetti sitä homoilemasta. Etsillä levis. Voi varo, että tulee. Ai saatana. Varo, se bovittaa sua. Oi saatana. Oi, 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 mä kuolen. Help. Vittu mä ammun ohi. Vittu, nyt juokse karkoja rekenä sun homo HP:ta. Joo. Mikä miekka sillä oli? Mulla on vaikka mitä ansaita armora. Mut se on golden. Mamma, mikä miekka sillä oli sillä Jonnella? Ai joka tapetti, sillä oli kultamiekka. Ei tuolla mikä tulee tuolla takalta. Mistä se tulee? Tuolta se ihan takalta, se on super. Varo se tappaa sun. No, mulla on lankaa ihan hirveenä tää frapsi. Vittu mä nussiin sit se perseeseen. Oota. Hei, sillä on ihan vitu lovi. Sillä on ihan vitu lovi. Mä sit nussiin sen. No niin, mä oon nussimassa, että sä oot vaan siellä jossain jonneilemassa. Oh, DM alko. Deathmatch alko. Missä se homo on? Se on tuolla. Vittu mitä, sillä on Iron Swordi. Nyt nussitaan se. Hyökkää! Lakaa sulla taas. Mä ampun sitä povilla. Onks tää nyt oikeesti näin saatana nobo? Mä en tiedä yhtään, mutta mä kerran sen eteen. Etsillä levis. Ei vielä. Oota, reilu pappa. Ei oo mitään reilu. Hää? Okei, alko jo. Mitä vittu? Joo. Etsillä levis. Joo, tää matsi tästä, että liikettäkää videossa, käykää tilaa Janits BP-kanavaa ja kommentoikaa ja jakakaa. Se olisi tällaista, että kommentoikaa videoihin, jos haluat tällaista lisää. Se olisi ensiksi sumro.